Joo, peli vaihtuu. When people die, they just go away. If there's any place a soul would go, it's in your memories. Mihinkäs me jäätiin? Tänne. Miten tätä pelattiin? Minkäslaiset sormukset teillä niinku on? White magic. Tästä löytyy. Erilaisia. Ei tuota. Spirittimagiaa ei vielä voi oppia. Se on laitettu. Op. Voidaanko me sulle linkata jotain? Ei voi. Kaikki tarvittava on linkattu. Miten se muuten meni, että miten se näissä sitten toi leveli nousi? Mulla on bruiser käytössä. No sillä voidaan mennä. Joo, varmaan jatkan Abseroa taas huomenna. Hyvin tota, mutta saatiin eteenpäin, että... Pari leakua meni lävitä ja... Päästiin sitä Kingia aloittamaan. Mihin se on vielä? Tuosta levua. Nyt kun olen tottunut sitä Persona 5 pelaamaan, niin tää tuntuu sitten niin... Niin hidas temposelta. Ahaa, siellä on jotain tulossa. Pitäisikö me... Pitäisikö me... Leveliä nostaa. Mikäs nämä tehoks?
Mhm. Kattuna pahempi täällä. Oot käynytkään täällä. Alla parkeis. Mises me voidaan tuota SPtä käydä palauttamassa? Flareja kaikki. Ai. Varastaminen opittu. Mielenkiintoisia öttiäisiä. What a waste of time. Whetstone. Mikäs semmoinen käyttötarkoitus olikaan? Eikö sitä meni varmaan siihen? Ah, joo. Tää on siinä mielessä, että näkyy nuo HP nyt tosi hyvä. Ja sit tällä olen. Ihano.
Ei se nyt se aarteiden näkeminen nyt niin tärkeetä ole. Otettu. Oi. Well, have you fallen for me yet? Eipä tää nyt järjeä hyvin tuu, eiks vaan. Kahtokaa, sinä on mun vanha seivi. Enpä kyllä järjen paljon oo pelannut tätä. Kakkoslevylle pääsin ja se niinku jäi siihen. Siellä on tulossa jotain. Grand Staff. Ooh, you know, this gives me the creeps. Let's just... I'm going in. Going where? How? Me too. You have a... Fine, I'm going too. You just shut up. Have you seen any of this before, Kaim? No. Jotkut pelit on tällaisia, että niitä pelaa aluksi vaan sen pari tuntia vasta vuosia myöhemmin niiden äärelle palaa. Nothing. I just showered. Joo, noita riittää kyllä. Niitä on vähän useampi. Pelejä, joita on vähän testattu. Aha. Niin, mutta vähän erilainen kutskini. Sinemaattisempi. Okay.
no. They're feeding off the magic energy. Kato terve. Tehas nake. Gobra. You know, it's tough being so popular. Bokimorei. Hyi. Tää osu kaikki. Okei. Eli... Niin kun antaa tolle sitä MP:tä ja se varmaan sitten vetää joku overpower isku. Riippuu meikällä sitä kuinka hyvin se pää pelisen parin tunnin perusteella tempasee mukaansa. Tääkö esimerkiksi sellainen, että huikean alun jälkeen tää jää junnaamaan vähäksi aikaa paikalleen siihen ekaan kaupunkiin, jonka takia tää ei heti imassa mua mukaansa. Aivan. Joo, jotkut pelit on semmoiset, että ne vaatii aikansa. Ja lähtevät vähän sillä hiljalleen. Tai se tarina niin kun lähtee hiljalleen alkamaan tällä. Jatkaan sinäkin. Kaikki! Ja vetää kaikki MP:t. Oh. No ne. Tuo sinulle. Ja tuo sinulle. Ja sä voit ottaa tuon isomman kaverin. Kaikki vetää tuo Laren hyökkäys. Aha! Niitä on tullut olis! Meidän hoidella nämä tästä eka. Sä voit tuota isompaa kaveria vähän nokitella. Hei!
vielä täynnä. Tästä tuo. Perve. Ja lisää. Ei. En todellakaan tiedä mitä se tekee ton. Kun sillä on täällä tuo MP-mittari. Lupaus seikkailusta. Täyteen. Ei se on vielä. No niin. No seuraavasti. Sitten vedetään tuota. Joo. Pareja siihen ja ole saatana! Toinen! Mistä nuo niinku tulloopi? Miten se mittari voi olla siellä tää? Oi niin. Ah, meillä on manahärpiäkin. Joo. Flare-bombi. Onko tuon miten tehokas? Okay.
Jaha. Ei vittu. Saa melkein täyteen. Joo. Tämmönenkin vaan. Kilpi tuli vähän myös. Joo. Kuolema tullu kohta. Aha! Tänne kun vetäis semmos. Juu. Juu vittu. Nimittäin voi rähmä. Tämähän on vitun epistä. Se on ihan sama mitä minä teen. Eikä vittu semmoista itemiä olla. Jopa joo. Ihan sama vaikka. Okei. Okay. Joo, sinne pitäisi tehdä tuo iskuhyökkäys kaikki. Jaa.
Ole siin. Vieläkö? Kyllä me voitetaan tuolla kahdesta. Pitää saa parempaa aseistusta. Minä en oo saanut. Joku kauppias aika kuva sana olisi. Kuolema. Nyt se saa kaiken ämpä. Eikö saa? No seuraavaksi. Seuraavasta. Seuraavasta tulee kuolema. Nolla. Nyt se tappaa. Tapetaan kun tavat. Varra. Minä ajattelin, että keimi on tuota kuolematon. Ei se kyllä hirveesti jäänyt tuota. En minä tästä halua aloittaa. Joo. Minullapas on idea tähän Bulmaan. Power-rinkkiä. Tuo kun tapetaan nopeasti, niin se on hyvä. Tietysti, jos tääkin vetäis tän prismin. Kokeilla. No niin, nyt se vetää paremmin.
Hyvä. Noi tuolet. Ei vaikuta. Pitäisikö mun hiilaa? No. Tästä täytyy vielä. Seuraavasta täytyy. Ei kannata. Lisää! Tuo on niinku tavallaan kaikki. Joo joo. Vittu kun ei oo toista power rinkkiä, niin tota... Chetille nyt ei sattu. No ei sillä kyllä paljon ole. Ei oo. Onpas siinä perin. Tää on sitten helppo peli. Toinen potilas. Tää tulee kolme. Kumminkin. Siitä mä oon aivan varma. Tuosta ja... Kieto hyökkäyksen. Mitä? Toivottavasti Janssen et kuole.
Yikes! Oh, wait! Tuolla kaikilla. On semmoista spelliä, millä saa... No ei oo semmoista, sen kun saas kaikilta pois. Helvetti. Totta kai. Ette oo tosissas. Tosissas. Oi jumalauta. Sitten sieltä tulee lisää paralyysiä ja tästä ei päästä eteenpäin koskaan. Hei! Ai vittu. Pitäis olla se, joka estää ton parallus. Eikö se oo vittu oo tuolla gameillä, että sillä se tota... Se resistanssi. Vitulla päähän. Kure al. Niin. Taas tekee se saman. Tuo on vähän tavallaan epistä.
hyvää, tehkää vaan tuota. Ei mene täyteen. Seuraavaksi saattaa mennä. Hehe. Ja saavesta tulee kolmas. Eikö tullut? Oho. Oho. Miksi niitä on niinku täällä? Olisiko palautunut MP:t ja HP:t? Itlab. Zagis Protection. Amy. Mitäs ringuja voisi tehdä? Aha. Amy löytyy, Beastin myös löytyy. Guardiore. Tää ei voi tehdä vielä. Siis tuo näyttää ihan siltä, että tuosta voisi mennä, mutta... Nope. Tästä? Ei. Putis that. Makia on teollistanut. Okay, break time. Okay, just
Take it easy, guys. I'm so tired. Okay, now what? The control room. Yeah, that's good. All right, but hang on. Are you saying to catch my breath? All you ever do is complain. No, I only complain about you. I'm going in. Big, what do you guys have? 4 sets of lungs? Don't you get out of breath? Oh. I'm coming! Team, it's worth this. Ow! Okay, go hit me! What? Don't move! Uh-huh. Got to be kidding me. Move away from Grandstaff! If you get any closer, I will shoot! Ready? Are we gonna go for it? No, we're not gonna go for it. No, there's a no here. I'm... Restrain them! Hello? What the fuck? Miksi mun päälle käyt? Mitä helvettiä? Mitä nää tyypit? On oikein. Velho-tyyppi. Ei osta power drinkia. Olisipa parempi. Kuulas hoidon pois. Why are we having trouble with only three opponents? Miksi täällä on ongelma, että kolmen kanssa siellä? But general, our own troops are in the line of fire. Well, then they better be able to dodge arrows. Kyllä ne osaa väistää ne. Mitä vittua? Tämähän on aivan epistä. Teitä on enemmän kuin verrattuna meihin. Niin. Ai paska. Tää oikein voi hoida, kun se siellä takaa. Niin totta. Enpäs ajatellut. Hei! Äppäreltään taistelun. Tulee lisää. Pannaanpas prismia. Prismat tulilla. Oho. Oi oi. Oi! Hm.
Mitä vittua kuu ei? Voi jumalaa. Saanko tääkin taas tulla voittaa? Pahalta näytä. Neljä. Ehkä tää on järkevintä. On ai niin tuokin. Tämä on aika epistä. Ei vittu, tää vaatii tuplofu. Just. Minkä takia tää niinku jatkaa tästä? Paremmat aseet olisi kyllä paikalla ihan kohta.
Mitä? Hei vittu, tossa on arkku. Jaa, se on niinku tuolla tuossa. Ei päästä. Kerppas, miten sinne pääsi. Arkku on niinku toisella puolella, mutta sinne ei pääsi. Eikö se oo? Jaa. Ok. Sitten barrikaattia kaikille. Selvitään tästäkin. Miksi nää pääsee aloittamaan? Ei! Voisi olla sille, että ne vois osua niihin omiinkin. Filibi. Ah. Se vaatii aika. Miten on mahdollista? 9 HP:ta. Voi vittori. Hey.
Miksi sä hiilat ihmisiä? Mä en tossa on mitään järkeä. Kilpi olla level 1. Die. Okay. Äijää sitä vitun velhoa ei tarvinnut. Veleho. Ootko nää Halli, Harri Veleho? Halli. Sanat menee takaisin. Enat sakas. Oisit tehnyt toi heti alussa. Kohta käy huusti. Ai vittu nenää kutittaa. Ai vittu. Tää? Näemmekö lintuhäkissä? Että huomenta. Huomenia poika. Huomenta. Maistuisiko aamukahvi? Pullan kanssa. Don't rub it in. Every situation has a way out. We'll just have to use plan B or C. When you said to aim at the pipe, did you have a plan B or was getting captured plan B? How about a plan G, like get the hell out of here? I mean, you've evolved a thousand years and guess what? We're still captured. Huh? Brilliant. Give it a rest. I got plenty of time to rest. Because we're captured! Hey, Kai. Come on, help me out here. Crater Island. Number Drop Camp. Ei noita kyllä jaksa kahta. Siis ne on tosi raskaita noita, muistut.
Ja ne on tosi pitkiä, että siinä pitää olla joku semmoinen tietty tila. Scared? What do you mean? Are you afraid? Afraid? Yeah, I am. Of course I'd be afraid in a situation like this. And I tell you what, I'd be lying if I wasn't saying that I was scared of you as well. I'm afraid too. You're kidding. I am General Kakanas. Her Majesty, the Queen has bestowed upon me the honor of commanding all Numara's forces. I speak with Her Majesty's voice, and you shall answer my questions. Go ahead, ask away. But no geography question. What were you doing at Grand Staff? You are Uren spies, aren't you? We're, just ordinary travelers. Yeah, travelers. That's what we are. Yeah, I'm the husband. Over there is my wife. And, Mr. Chuckles there in the middle, he's my buddy. Ha! Et varmaan tykkää tuosta. Yeah, we were just surprised, you know, to see a building that huge while on our trip here. Ah, do you think I'm a fool? That's Grand Staff, Aura's giant magic engine. And we are already aware that there is a link between that thing and the recent meteor crash. What I want to know is exactly what caused it to happen. I suppose none of you know anything. You're not spying for Uhura, are you? Or maybe Gotsa, hmm? I'm telling you, we're just travelers. Come on, we're not spies. We don't know what happened. Come on, let us out of here. Ah, since when do ordinary travelers display such masterful fighting skills? We're simply travelers. We have a great deal of skill in loosening obstinate tongue. General! What is it? As we thought, our current equipment won't be enough to repair the White Boa. White Boa? The damage caused by the electrical discharge is too great. According to the tech officer, we'll have to bring it back to Numara and dock it for full repairs. Ah, from what the tech officer says, there's nothing that can be done about it. We'll suspend the operation and return to Numara. Yes, sir. Wait, what's our figurehead doing now? Her Majesty, sir? She's in her quarters. We've been hearing harp music from there for a while now. The Queen? In a place like this? A figurehead? What's that? Hmm. How very refined. Well, if she loves music more than meddling, makes things easier for me. Yes, sir. Time to prepare for departure. Inform the troops immediately. Yes, sir. What the hell? Figurehead? They can't be talking about the Queen like that. What's got you so angry? That general's making a fool out of the Queen. Hey, what's this? I speak with Her Majesty's voice. Crap. And it makes me You're worried about the Queen? Aren't streetwalkers more? Hyvä imitaati. Ooh, witty! No, Numara's what bothers me. Hey, what the hell kind of country is it? Sounds like a seafood dish. Hey, and you over there, are you somehow involved with Numara? No, I'm not sure. I'm sure.
glowing white monument in the sky. Do you remember it? It feels like my memory is returning, bit by bit. Yours should be too. I get dreams. When you were talking so bitterly a while ago, was it about the dreams? Oh, so the dreams scare you. Yeah. What happened? My memories seem to flood my dreams. Are they just tuokin tapahtuma niinku tapahtunut? Satoja vuosia sitten vai? Vai mihin se sijoittuu? Tässä on kumminkin ihan mielenkiintoinen tää tarina. Ihan kiva seurata. Oho. Kik. That's it. Hei! Tuolla näkyy joku. Light lens. Aha. Ottiks se meidät? Oliks me jotain muita häkkejä? Aha! Titanikki. Nainen, tarkoittaako tämä, että me harrastamme seksiä? A komman näköinen vene. Järjettömän isot. No piiput. Joo, kyllä se otti meidät. Mikäs tää paikka nyt on? Niin tää on nyt täällä veneellä. Lirum. Lirum laarum. Ai se oli sen tytär. Mitä ne tuolla ylhäällä tekee? Aha. Toinen tyyppi.
Sitten meni meidän mukulla. Perkele. Ole pahoillani, kun päästi irti. Kastoi. Veleo. Muisti palaa pätkittäin. Minut vähän kiinnostaa, että milloin tuo on niin tapahtunut. Toi. Sounds like you just had a nightmare. Who's Lirum? Must be some girl's name, huh? Lirum, Larum. En minä tiedä. It's very painful. Every time I have that dream. I guess you really are remembering bits and pieces, huh? Kipua tuottavaa muistia. You look like you don't want to remember. But it seems like the memories are starting to surface anyway. Oh! But there's no point in remembering them, is there? I swear, Kime, you are such a pessimist. You know, a normal person would do anything to figure out who they were or where they'd been. Maybe I want to cut myself off from the past. You see, it's just like I said. You just drop it? What? He can take his time and remember the past when he's ready. Can't you see? It's obvious that right now all it's doing is hurting him. Yes, ma'am. Begging your pardon, ma'am. What is your problem? If Kime hates his memories, guess I might not even have to use this. Mitähän tuo tekee? Billeri, bilsu. Listen, if either Kime or Seth seem like they're starting to regain even a fragment of their memories, use this. Mitä? What is it? Palauttaa muistit. Onko okay? Let's just say it's a magic energy crystal. Just throw it at them. That's all you have to do, and their memories will grow muddled. And sink back into darkness. If it comes down to that, I'll triple your pay. Let me think about that. Okay. Jos ei palauta. Jos pimentää. Mitä? Tää? What's that? This? I got it from Lord Gengora. It's, you know, what you might call being prepared. It's dangerous, isn't it? Oh. Tuskin mitään hyvää. Well, see for yourself. You use it like this. Jos tota paksu kulmakarvainen mies antaa tommosen, niin... Tuskin se on mitään hyvää. White Bow. Niin, tämä oli jo laivan nimi on White Bow. Boa. Mitäs me tällä liikun? Saanko näitä vaihdettua? No se heitti se pillerin tolla. Is he dead? Eikö siltä meni muista varmaan? Nyt se ei muista mitä se oli tekemässä. He went that way. Bring it on. Excuse me? Huh? What am I doing here?
What's with him? Has he forgotten his job? He's temporarily lost his memory. Whoa. It works. That pearl must be a magic energy crystal. Okei, nyt mä tajuan. Sonic, moiset. Kiitoksia Raidista. Vai se oli semmonen pilleri, että... Tulee muistin menetys. Miten se meni persoonat? He said to use it in a pinch, and that guy was pinching. Joo, tuossa aiemmin pelattiin F-Zeroa eteenpäin. Tota, päästiin se... siinä on 3 leakuja, mitä niinku pitää vetää lävity. Knight, Queen ja King. Päästiin tota... pari tota Knight ja Queen lävity. Huomenna pitää sitä viimeistä, eli Kingia läpäistä. Sitten on se peli levite. Iltaa. Saatiin hyvin progressia tuossa personassa. Pitää löytää joku ihme peli nytten. Ahaa. Naisu. Came here to let us falsely accuse prisoners. Those are your words, not mine. Out of the brig. It's obvious there was a mistake. You see? Come on. Let's go. I distinctly heard your boss tell you to come here and let us out. Hey, congratulations on the promotion, by the way. What? Oh, that's right. You slipped and hit your head. Yeah, it looks like you've forgotten your duty. Oh, okay. How embarrassing. Look, see that? Doohickey there? Yeah, it's probably plugged into a magic engine. I don't know. Maybe it will open the door. Yeah, okay, that looks right. Näinkö helppo se on vedätty? Magiaa. Onko magiaa? Hang in there, soldier. So long, buddy. Oh, okay. Farewell. Take care. Ihan pihalla. Tuommoinen peitetarina. No se ehkä tuohon tilanteeseen sopiva toi biisi. Juttua meni silleen, että se oli niinku vartioimassa noita. Ja tota... Tai Jensen heitti semmosen pilleri, joka niinku...
kun heittää sitä jotakin ihmistä päin, niin se niinku menettää muistin. Aivan täysin. Ei muista mitä oli tekemässä. Se pyörii vaan tuossa. Minä teen työtäni! Kyllä. Joo, siinäkin on hyvin jänniä biisejä. Miten tosta pääsee ohi? Tosta. Ei oo mennyt. Kato, tuolla pyörii. Ui vittu! Kuka siellä? Niin, no on tavallaan valvontakamerat. Se. Achievement. Lähden tästäkin löytyy. Ihan vituusti. Voi olla spoilaavia, joten ehkä ei luota noita. Vaan katsoa. Wiks. Ovet pitää avata. Eli siis pitää tommonen erillinen vipu. Ai jaa, sinne ei ollutkaan meidän tavaroita. Ja toinen. Tuo liikkuu kyllä aivan. Mun mielestä toi liikkuu vähän liian nopeasti. Valvontakameraksi. Eihän tosta voi pääse. Oh no. Paska.
aloittaa tästä vankilakohdasta uudestaan. You've been a great pal. Hey, let's get... Take care. Yeah. Ja alusta. Mitä? Voisiko tuossa olla semmoinen alue, että tietää missä kohdalla voi olla? Ja missä ei? Vaivannuttavaa aina aloittaa tuolta. Häkistä. Inksille hyvää iltaa. Mitä? Siis... Häh? Mitä? Ei oikein tiedä milloin se jinksi on siellä paikalla, kun... Ei kirjoita mitään. Tai ei se mitään. Lurkkaaminen ihan oikein. Minäkin teen sitä. Mitä? Mitä? Miten tosta sitten mennä, jos se huomaa välittömästi? Ei puhuta Joosan totta. Ja kun mulla on ihan tässä, niin se nyt ei huomaa niinku. Oikeesti. No ei RPG:ssä oo kummosia noi hiippailujutut. Ne on välillä aika kauheita. Vähän niinku tässä. Suurimmaksi osaksi on aina. Aina paikalla. Poistuu vähiäänen paikalta. Minäkin poistun välillä, jos ilman mitään sanomatta. Tietysti se olisi hyvä, jos sanoo, että on aina. Lähtee pois, mutta... Sitä aina tuttii työ. Mites tuo muuten sovitti? Tosta ei kerke menemään. Huomenna varmaan jatkelen taas sitä F-Zeroa eteenpäin. Hyvä peli ollut kyllä. Oon pitänyt.
No. Ei sii. Ai jaa. A silläkin on niinku väliä mihin tota sen tota potkaseet on jutu. Että se ei tota potkasesta aina sinne mihin se pitää tota potkasta. Jodi, sitten. Mihinkäs suunta? Drama queen. Tuosta pitää kävellä. Hidasta patistini kävelyä. Sähän sotilaat. Lataas tässä. Mm-hmm.
Niin tää on shortcutti. Siin. Slot-siidi. Slottitilaa. Ah, tuo pitää niinku olla. Jaa. Kun on hiippailua. Erittäin hitaasti. Ainakin näissä. Varovasti. Mitäs tää on? Ah, toi joo, nolla tosta. Tikkaat alas. Sittenkö tuonne? Voi olla vaikeeta. Ei huomannut. Aha. Okei. No pääsemme tänne, mutta tuo edelleen lukittu. Joo, tuonne pitää päästä. Miten? En tiedä. Oli semmonen. Oh, did you all get... Oi herranjumala, taas tänne.
Sinne seipi. Valkoinen boa. Onneksi nämä lähti. Ei tarvi ihan alusta sentä. Joo. Tuo ei avaa. Ei, tuonne pääse. Tuolla heti se toinen. Toinen kaveri on oottamassa. Sinne on mentä. Kyllä se varmaan jotain löytyy. Siellä ei ole mitään. Me ymmärrä, miksi näitten pitää herätä sieltä vankilasta. No ei tuolla ole kyllä mitään. Ei sinne kyllä pidä mennä. Milläs tavalla me pääsen tosta ovesta? Tää on luottovartija. Avaamassa meille heti ove. Sen duuni. Joka päivä työt. Joo, sanoppas. Ai mä herätis. No niin, vauhtia.
Onneksi on shortcutti. Muuten voisi olla aika... ikävätä. Otistiin housut. Onko se tuo tossa? Me ollaan ihan tyhäämi. Niin se on tuo tuossa joo. Älä niinku... Niin tämä! Olis me tyhmä ollu. Nyt se on, oletan, päällä. Voisin kuvitella. Tästäkö päälle? No siitä. Harmittaa, kun se Persona 3 Portable on tätä. Olisi kiva hommata PSP:llä, mutta se on älyttömän kallis. Pitää sitten digitaalisen. Ostaa. You hate them so much. What's your problem? Ever since we stopped the magic energy leaking from Grand Staff, you get that look sometimes. Did you get exposed back there? Got no use for the past. Kaim. Don't say things like that. It's none of your business. Hey, great. Yeah. Maybe I was just a little too quick to throw that black pearl. Golly, I gotta lighten up. I'm just way too tense. I need to get back to those three girls. Mikä ajatteli hankkia personia varmaan enemmän? Tosi hieno kuulla. Se on sitten lähtenyt innostamaan. Meinaisitko tulevaisuudessa sen kakkosen hommata vai? Onko tarkoitus uudempiin sitten loikata? Yes. Ah.
Mitä tuot tuota Turusta? Huomasi, että PlayStation Storessa myydään tuota Persona 2 ja joo, Persona 3 Portablea niinku semmosena päkkinä. No niin, viimein taistelua. Tää tuli vaan ikää. Tässä on niinku semmoista, no tosta, ainoastaan minimappi löytyy. Nämä kaikki lukittuna. Löytyisköhän täältä jotain tavaraa? Ai tän ei pääse. Kaikki lukittuna. Mennään. You hear that? What? Jensen. That's a harp. Yeah. Queen must be in there, right? I mean, no dude plays a harp. Yeah. Queen. Ignore it. It'll lead to trouble. Hey, I've got a sixth sense about these things. The queen's gotta be hot. I didn't pay my respects. I mean, I'd have to turn in my man card. Time to work my magic. Ugh, idiot. What are you trying to pull, Jensen? Open up. It's no use. Oh, that moron. Do you know anything about the queen? Well, a long time ago. If nothing's changed since then, she's definitely someone I know. Looks like your own memories are returning. So you're not afraid of the past. No, I like the past. It's thanks to the past that I'm here now, right? If memory serves me correctly, she's someone from the past who made me who I am now.
She smiled when she held out her hand to me. Even when stranded in the middle of the ocean, faced by me, a pirate, she wouldn't show any fear. I felt a certain kind of strength and a special kindness from her. The queen could have arrested me for piracy, but instead she invited me to her palace. We talked about a lot of things. It was a huge surprise to find someone in such a high station who was so open-minded. No, she wasn't just open-minded. Even though we'd just met, it felt like we'd known each other for years. Siinä on avonainen paikka. The talk seemed full of nostalgia. I laughed for the first time in a long time. I don't know if she felt the same way, but at any rate, she seemed fascinated by everything I said. Treasure hunting in the Great Eastern Ruins, beating the crap out of pirates who stepped out of line. I covered it all. Tell me about your life. But when I look back at the way she let me keep talking, I think she might have longed to be free, just for a moment. Here, take this. Scoring a queen's pendant without a fight. I must be really lucky today. No, I'm only lending it to you. The next time we meet, I want it back. Uh-huh. Anna sen takaisin. Ooh, can't pass up a chance like this. Sorry, gang. Voi vittu. Mä tuun sooloilemaan nyt. Maybe. Maybe. Kato. Siellähän se on. Queen. Your Highness, please. I'm not dangerous. I swear. Whew, thank you so much. Please, just don't call the guards yet. Who are you? I beg your forgiveness, Your Highness, for the sudden intrusion. Jansen Freed, at your service. I am but a simple fool, drawn here by your lovely harp song. The White Boa is ordained away. Where did you come from? Any man who heard such an enchanting melody would grow wings and fly to meet you. Land or sea, just as long as he found you. Like this. Ah, I would very much like to know your name, Your Highness.
Ming. Ming Numara. Ah, such a lovely name. And I've finally gotten to see you smile. Please, feel free to laugh at this simple fool. Just seeing your smile has made it worth risking your wrath at my uninvited presence. Is something the matter? Forgive my impertinence, but even though your smile shines bright, Your Highness, I also see loneliness. Your harp song you were playing earlier feels the same. It's as if it reflects your own heart. My heart? When you play, the melody radiates kindness and warmth. But sometimes it sinks into sorrow. That sorrow is what drove me to you and sparked a desire to smooth it away. What is that? I shall heal your sorrow. Please, trust me. If you remain here, your heart will only be stained with more sorrow. My heart stained with sorrow. Jensen, why did you really come? Jensen, mitä sä teet? What a woman. Kaappaako sä kuningattari? Rikkoo sitten kaikki. Tämähän on lupaus seikkailusta. Missä kuningatar? Tuosta. Miks ton läpi ei voinut mennä? Hurt. Ei ole. Miten sillä ei voinut gameplayssä olla toi niinku kuningatar niinku mukana? Hyvin läiskästi tehty. Laiskaa suunnittelua sanon minä.
Ja. Tänne. Ai portaat. Ja. Portaat. Mites täällä tulee random encounterit? Dikkaan kyllä peleissä, missä viholliset näkyy, eikä tulisi näitä random encounterit. Vähän tyyli mitä Persona 5:ssa. Olisi tosi hyvä. Hei! Sinne meni. Pumas of Despair. Hey there, little guy. You lost? You're not chasing me too, are you? Whoa! Close one. You're quite kind, aren't you? Ah, you're awake, Your Highness. Okay, this isn't funny. I need to get out you of know, this. You know, I was never really asleep. Huh? I couldn't judge your true intentions, so I tested you. I sincerely apologize. Well, then do something about this, okay? Would Not ya? Just now. I am the queen, and I cannot just simply run away with you. But that Kakanis bastard is taking advantage of you. You can't be comfortable surrounded by these lunkheads, can ya? Even so, I will not forsake my duties. Your feet will be fine. Just remain here for a little while. Nothing higher will turn to stone. Gee, thanks for considering my, higher parts. You finally sound more like yourself. Huh? Such insincerity reflects poorly on your true self. Whew! All that formal speech stuff is making my shoulders stiff anyway. But I'm fired up now, my queen. When I get out of this, I'll prove my sincerity to your heart's content. Oh yeah, you can bet on it.
Ah, crap! Oh, this is so unfair! Have you been harmed? Not for a boy. Oh, man. Golly. Äs helvetti. Elä harjoitellaan mustaa magiaa. Mitä vittua? Vau, wow, vähän siistin näköinen. No, laivahan sen näköinen, kun sinne keskellä menee niin semmoinen ura. Niin kuin. On mielenkiintoinen. Together in this place, all our dreams, all our hopes, and all our dedication. We shall not avert our eyes from our shadow reflection in still water. Nor succumb to apathy. Numata exists so that power may coexist in harmony with peace and tranquility. To show how our power can sow peace, I now release these visitors to our fair city. They have been prisoners. I now declare them free. Well, it's about time. You? Ah, yeah. Mm-hmm. Travelers, you are free to go. Ming! Ming? Kiitos. Ei enää hiippailu. Travelers! Thanks to Her Royal Majesty's leniency, you are now free to go. Now, move along! Royal Guards, dismissed! Rasta menee, niin kun ne muuttaa mielessä.
troubled to release us, and now they simply turn their backs. Well, I say it's great. I mean, we're free, aren't we? Ah, and it's all thanks to Ming. It bothers me that you speak so casually of the Queen. Is there something you're not telling us, Jansen? Did you do something to her? Wait, come on. Niin, olikohan sillä jotain tekemistä vapauttamisen kanssa? Onks tuolla jotain? Jotain luutattavaa! No joo, se on totta. Äkkiä pois. Jättää kyllä. Tuuta. Jatketaan ensi kerralla. Se on shaveattu. Jees, kiitoksia kaikille ja pyritään jatkamaan huomenna striimaamista. Ja kiitoksia Sonicille raidista. Jes, hyviä öitä.